Hey, last words, huh? No? Ei mitään viimeisiä sanoja. Pahasti purit minua. Saasta. Mutta kato, veljelles ei ne yhtään paremmin. Sä sulat siihen. Ja sun jäljet. Ne jää iäksi tähän. Katso. Pakkasukko ei enää liiku. Näin. Ja parasta on, ettei kukaan tiedä hakee sua täältä. Koska kuka vangitsisi talven jossain, missä on paljon muita talvia. Mut mä tiedän, että sä pikku tirri. Sä oot se pääpiru. Ja tiedätkö mitä? Sä et pääse enää karkuun. Ja sit, kun tää kaulapanta menee liian, soks sulle. Mä murskaan sut. Sinne meni. Sä et pääse enää karkuun. Mä vahdin sua kunnes sä sulat ja sitten mä heitän sut pois. Mä kiehutan sut höyryksi. Terveisiä kotiin kaikille.